Moikka! Mun nimi on Riikka Nieminen. Mä kävin tänään MIPA-hankkeen tämmöisessä seminaarissa, jossa käsiteltiin erityisesti niin kuin vertaistyöntekijöiden ja kokemusasiantuntijoiden jaksamista. Ja mulla on siinä vähän niin kuin mietteitä tästä asiasta, että kuinka me voitaisiin niin kuin vahvistaa tätä, että kaikki vertaistyöntekijät ja kokemusasiantuntijat jaksaisi myös tehdä sitä työtä. Eri yhdistyksissä, järjestöissä ja muissa maailmoissa on sitten kaikilla vähän niin kuin omanlaiset koulutukset vielä näihin. Tai sitten ei ole lainkaan koulutusta, minkä näen itse aika isona niin kuin riskinä. Ihan näin niin kuin eettisesti, että kenen annetaan olla se kanssakulkija, että osaako tämä kanssakulkija sitten ottaa sen asian niin, ettei kanna niitä murheita itsessänsä tai siten niin kuin heikennä sitä omaa vointiansa myöskin. Tämä MIPA-hankehan liittyy siis päihde- ja mielenterveyshäiriöiden tutkimiseen. Ja oli tämmöinen päihde- ja mielenterveysjärjestöjen vertais- ja vapaaehtoistoimijoiden väsymisen ja uupumisen tunteet. Tässä oli aika hyviä juttuja sille löydetty, että tämä on tiedetty, että sillä vapaaehtoistyön tekemisellä on paljon myönteisiä vaikutuksia. Ja mä jossain toisessa yhteydessä kuullut, että Suomessa puolet suomalaisista tekee vapaaehtoistyötä, mikä on aika mahtava juttu. Ja itse kokisin, että olisi parempi, että sitä tehtäisiin jopa enempi. Mutta että esimerkiksi meidän byrokraattinen järjestelmä ei sovellu siihen, että työtön työnhakija voisi tehdä vapaaehtoistyötä, koska se katsotaan, että se vapaaehtoistyön tekeminen pois sitten näiltä työmarkkinoilta. Vaikka toisaalta se tuo sitten siihen CV:seensä sitten taas sitä tarvittavaa täytettä, että ei jää semmoisia aukkoja sinne, jos on ollut työttömänä pitkiä aikoja. Siinä oli tosi mielenkiintoinen kohta. Tällainen, että jos sai palkkion näistä vertaistyötehtävistä, niin vaan oliko se alle 25% koki uupumista sitten niissä tehtävissä. Mutta jos ei saanut palkkioa, niin sitten se luku oli heti jo 50%. Että siinä ei sitä avattu sen enempää, eli tämä jäi nyt nämä on niinku ihan omia pohdintoja, mutta jäin omista kokemuksista miettiin, että usein se vapaaehtoistyön määrä, mitä itsekin teen aika paljon, niin se on sellaista, että kun siitä ei saa palkkio, niin en täytä tuntilistaa, eikä siitä ole niin tarkkaa seurantaa, niin sitä saattaa tulla tehneeksi paljon enemmän. Paljon enemmän kuin mitä itse alkuun meinas, tai paljon enemmän ehkä välillä kuin mitä itse jaksaisi. Ja mietin sitten, että siinä mielessä jonkunlaiset seurantalomakkeet ihan niin kuin sitä vertaistyöntekijää varten olisi hirveän tarpeellisia, että niissä kävisi ilmi, että kuinka paljon tämä kyseinen henkilö aina tekee työtä ilmaiseksi. Ja näin ollen sitten joku järjestökoordinaattori tai kuka tahansa siinä nyt sitten olisi vähän sitä juttua mukana luomassa, voisi myös olla vähän kartalla siitä, että kuinka paljon oikeasti tämä yksittäinen ihminen satsaa tähän juttuun. Ja että toisille ihmisille tarvisi antaa melkeinpä lupa, että pidä kuule välillä taukoa. Toiset osaa sen ottaa itse, mutta että siihen voisi sillä lailla tavallaan vähän niin kuin joku ulkopuoleltakin puuttua, mutta uskoisin myös, että se lomake auttaisi itseään sitten aina myös huomaamaan, että viime kuussa mä tein 37 tuntia, tässä kuussa mä oon tehnytkin 60. Että huomais vähän vaikka, että mikä se ero on ja että minkälainen vaikutus sillä on itseen, niin luulen, että se auttaisi myös siinä semmoisen oman rajan oppimisessa. Tähän vertaistyöntekijä, että se on hirmu arvokas. Oli myös mietitty sitä, että mitenkä näitä uupuneita kokemustoimijoita, kokemusasiantuntijoita, vertaistyöntekijöitä voitaisiin sitten paremmin tukea. Ja tällaisten erilaisten työnohjauksellisten asioiden järjestämistä sitten nähtiin tässä niin kuin hyvänä ratkaisuna. Itse koulutan tällä hetkellä HUSille uusia kokemusasiantuntijoita. Ja siinä on niin kuin taattuna tavallaan sisään jo rakennettuna heille myös sitä työnohjausta. Eli se on niin kuin mun mielestä tosi tärkeä seikka. Niin kuin, että nämä psyykkiset kuormitukset saattaa olla tosi raskaita. Että senhän tähden usein sille vertaiselle on helpointa puhua, ihan tutkimuksetkin kyllä sanoo tätä, koska omalle perheenjäsenelle esimerkiksi voi olla vaikeampi puhua, kun sillä samalla aina kuormittaa. Niin voi olla joskus kivempi puhua tyttö- tai poikakaverin kanssa vaan ihan tavallisista asioista ja nauttia siitä arjesta
ja sitten tuoda niitä raskaampia asioita esiin ihan muille. Tämä on myös Espoon päihdeasian neuvottelulautakunnan kokouksessa. Ja siellä kerrottiin niin kuin erityisesti Espoon nuorten päihteiden käytöstä, että espoolaisista nuorista, niin siinä oli järjestäen, niin kuin, että puolet tietää, että mistä niitä huumeita saa ostaa. Ja se tuli joillekin ehkä vähän yllätyksenä. Itse en ihmettele sitä sillä lailla ollenkaan, että kaupungissa, missä on tiiviit ja lyhyet välimatkat, niin kaiken saatavuus on melko helppoa. Ja Espoossa oli jonkun verran enemmän alkoholin käyttöä kuin muualla Suomessa. Ja siihenhän nämä tutkimukset eivät varsinaisesti, tai nämä kyselyt vastannut, että miksi näin on. Mutta itsekin mietin just sitä, että ehkä siinä on kuitenkin vähän se tulotausta myöskin, että meillä on Espoossa aika hyvin toimeen tulevia perheitä myös. Niin voi olla, että ainakin jollain kaveriporukasta löytyy sitten aina rahaa. Ja jos ei ole hirveästi tällaisia muita harrastusmahdollisuuksia, mitä esimerkiksi kulttuuritoimi ja liikuntatoimi on nyt kyllä lisännyt nuorille, niin voi olla, että se houkutus sitten lähtee puhelemaan jotain ihan muuta, on sitten pikkasen suurempi. Vähän niin kuin tässä aikaisemmassa vertaistyön tekemisessäkin, että se oli monille niin tärkeä osa elämää, että saa olla mukana sellaisessa. Niin uskon, että monille nuorille nämä asiat on ihan yhtä tärkeitä, että saa olla mukana jossain tärkeässä asiassa. Niin siinä on niin iso väliinputoamisen riski että, ja syrjäytymisvaara, että nimenomaan näihin marginaalitapauksiin tulee siis senkin takia kiinnittää kunnolla huomioon. Mun kanavaa voitte tilata täältä ja toivottavasti tämä video oli teistä mielenkiintoinen ja tähän voitte laittaa alle myös kysymyksiä tai jotakin muuta mietettä. Kiitos.